Hallituskonkari ystäväni Tuomas Kaarlehto siterasi edesmenneen Topi Äijön mahtavaa virkettä. Asiakas ostaa, hyvä strategia. Asiakas ei osta, huono strategia. Hitsi, niinhän se on. Useimmiten syy on tarjoamassa. Joko asiakkaalle ei ole tarvetta sille, mitä yritämme myydä, tai sitten hän kokee, ettei ole varaa siihen. Mutta jos pyydät asiakkaalta 100 euroa ja palautat hänelle vastineeksi 1000 euroa, kukaan ei epäröi ostaa, oli aika mikä vaan. Avain on siinä, mitä tarjoamme ja kuinka. Strategian ytimessä pitää olla syvä ymmärrys, mitä asiakas todella tarvitsee ja miten sen ratkaisemme kilpailijoita paremmin. Ehkä on aika muuttaa tuotetta, palvelua, hinnoittelua tai tapaa, jolla kommunikoimme arvomme asiakkaalle. Mitä jos kunnolla kyseenalaistaisit nykyajattelua? Päivitä strategiaa.